stadikalla noin puoli tuntia. Sitten olisi lähtö. Jännittää jonkun verran. Puolitoista tuntia tavoite. Se on se, mihin pyritään, mutta maaliin tullaan ainakin 1.45 ajalla. Jos 10 kilsan jälkeen vasta rupes tuntuu, että alkaa vähän rullaamaan jo. Koko ajan oli pikku kramppi takareidessä, mikä tietysti alkoi pahenemaan. Kyllä viimeinen vika 5-6 kilsaa nyt ihan taistelu, nyt todella taistelu. Ihmiset tsemppasi ihan hirveesti, että jaksaa ja maalissa. Jee, 2.01. Ei ihan tavoite, aika puoli tuntia, mutta ei ollut todellakaan helppo reissu. Nyt joutuu kyllä vähän harrastaa lihashuoltoa.